Oi, oi, Mate, I did it. Let's go. Okei. Okay. Okei. Okay. Burn. Moro vaan taas kaikille sun syrä tälle. Tänään mä toivotan teidät tervetulleeksi viimeiseen ja pisimpään, ainakin kuvaukselta, jaksoon. Five Nights at Freddy's Security Breachia. Nimittäin tässä jaksossa mä käyn kaikki salaisuudet, mitä mä vaan pystyn löytämään läpi ja saan viimeisen lopetuksen tässä, joten eiköhän vaan mennä. Mä uskon sen viimeisen lopetuksen olevan Roxy Raceveissä. Sitten siellä maan alla Rockstar Rowssa me nähtiin Freddylle, että siellä oli joku salainen ovi ja siihen tarvittiin jonkun avaimen. Mä en vielä tiedä, mikä se avain on, mutta mä yritän tutkia sekin. Ja sitten oli vielä auringon huone siellä daycarein päällä, eli Sandrapin se joku paikka, missä silloin hyppäsi silloin alkuun. Ui saakeli, sä säikytit, mut me voitais mennä kahtomaan se ensin, koska se on niinkun kaikki muut on täällä aikalailla samalla alueella. Tuolla on se teatteri, se on ainakin vähän lähempänä tuota, vois mennä sinne kahtomaan. Oh no, kuka mun perässä on? Oh my god! Hyi! Tää on eka kerta, kun me nähdään Montiin sen jälkeen, kun tota kävi huonommin. Voinko mä... Noniin. Toikin toimii nytte. Sori, Monti. Se yksi paketti nähtiin siellä. Missä se... Tuo... Se paketti on tuolla. Okei, se ei näytä mitään ovia, toi Freddy tässä. Mutta tää näyttää ovelta. Toi taulu ei oo eston kokone. Jos se on ovi, miten mä saan sen auki? Mä en nimittäin tiedä muutakaan keinoa. Tää on ainoa, mikä näyttää jollain lailla järkevältä reitiltä tonne Sunnyn huoneeseen. Okei, huuto ei tee mitään. Voinko mä ampua näitä? En. Otta kuvan. Sori, en. Wow. Okei, okay. No nyt mä ainakin tiedän, että tää on ovi. Tästä näkyy joku valo tuolla toisella puolella läpi. Mä en tiedä, miten mä saan tän auki. Vähän ei oo mitään vihjeitäkään. Muuta kuin, että mä tiedän, että mä olen nähnyt Chikan ja Freddin aiemmin. Chika nyt ainakin oli siellä Kids Coveissa. Missä oli Freddy? Se oli se joku, kun mä juoksin sitä Roxya karkuun. Oliko maan alla joku käytävä? Mä en muista, missä se oli. Onks niissä sit niinku joku, että mä voin niistä ottaa jotain avaimia tai jotain? Missä on Fox ja Bonnie? Lähdetään tutkimaan. Ei kai nää käynnisty enää. Ei. Tai sit käynnistyy. Okei, okay, cool. Elikäs... Kids Cove. Eiks täällä ollu se Chikaa? Tuossa. Mä muistelin tätä Chikaa. Mut se oli täällä kuitenkin. Okei, okay, Freddy. En voi tehdä mitään. Ehkä jos mä vaan painan E:tä. Ei. Okei. Okay. Mä tein jotain. Sen silmät hohtaa. Musta tuntuu, että mun pitää ottaa kaikista kuva. Varmaankin. Näistä. Mulla ei oo mitään hajua missä ne... Wow, Foxy. Hetkinen, voiks näissä olla sit samaa? Ei. Okei, okay, eli mä en tiedä sitä alakerran ovea. Mä en tiedä, miten sinne pääsee. Mun pitää tyyliin käydä kahtomassa vielä uudelleen, että näkö mä jotain siellä. Oh my god. Minkä takia Roxy on täällä? Onko Roxy täällä? What?
Oliko toi bugi vai pitikö sen olla täällä? Mitä kävi? No nyt se Roksi ei oo täällä. Mistä se tuli? Joo, no niin tuossa. Eli nyt mä otan sustakin vaan kuvan. Hyi, en tykkää äänestä. Nyt on vaan semmonen ongelma, että mulla ei ole mitään tietoa, missä ne muut on. Missä tämmösiä voisi olla paljon? Niitä taisi olla heti siinä teatterilla, missä ne endoskeletonit oli, missä mä kuolin äsken. Sitten on noilla jollain käytävillä näkyy näitä paljon, mutta ei noita piraatteja kyllä oo. Raksi Raceways, mä en muista, onko näitä. Sama homma on siinä Fastcadeissa, Arkademissa se Music Man on. Eiköhän lähetä kahtamaan, I guess. Onks tässä? Onks tää oikee Foxy? Ei. Varmaankaan. Tai sit näillä on joku järjestys. Siitäkään en oo varma. Otahan, mistä me nyt päästäs mihinkäkin? Mä oon aika varma. Siellä Fastcadeissa. Ei ku... Mä oon täällä taas vahingossa. Mä olen aika varma, että yksi noista, joko oliko se Bonnie tai Foxy, on varmaan siellä paikassa. Se on siellä teatterissa. Mä en tiedä missä se toinen on. Mä nyt ehkä lähden tutkimaan ensin ne alueet, mistä mä en oo varma. Mihinköhän mä oon nyt edes menossa? Mä en muista. Mä olen hävittänyt suuntavaistoni täysin. Samaanpa se on keveellä vähän tällä näitä random kujiakin, jos täällä löytyy niitä CD:itä. Tai jos täällä vaikka olisi ollut niitä, mutta ei täälläkään kyllä näy. Okei, tää vei tänne. Hyvä. Niin no Montis Golfistakaan mä en oo kyllä yhtään varma, että voisko siellä olla joku cut out. Okei, mä kahtomaan tuolta Roxy Raceways, jos siellä ei oo mitään, niin mä varmaan vaan leikkaan sen koko homman pois. En löytänyt Roxy Raceways mitään. Kään kahto täältä, jos täällä ei oo, niin sit mä olen isossa ongelmissa. Dino Shark. Okei, mä en tiedä onko täällä sittenkään. Hei, tää on Phasmophobiasta. Oi! Onpas! Ensinnäkin, wow, Phasmophobia hyllyt. Cool, voiko mä enää? En voi. Älä tuu sieltä, please, uudelleen. Mut kattokaapas, heti Princess Questin vieressä. Ujaa. Mä voisin pelata uudelleen, mut mä en aio. Eli nyt enää, jos meillä on Freddy, Chica, Bonnie, niin se on varmaan se Foxy, se piraatti. Mä löysin pari aiemmin, mutta ne ei ollut se oikee. Mä olen aika varma, että se on siellä endoskeletoneen seassa. Oh no. Okay, robots are like, I will outlive you all. What a great audience. Oh my god, no. Liz sanoi, että Monty ei yllä tähän kaappiin, kun Freddy on tossa. Menee pois. Okei, meillä on nyt Freddy tällä kertaa ja ei pysty tappamaan mua Freddyn läpi. Täällä. Okei, tässä on kaksi Foxia tou. Okei, se oli oikee. Se oli hyvä. Eli toikin hohtaa nyt yksi silmä jopa. Mun mielestä siinä oli vaan 4. Käyn tarkistamassa. Siinä saattoi olla enemmänkin. Ho! Let's go! Mähän sanoin, että se näytti ovelta. Se oli ovi.
Okei. Okei, ensimmäinen salahuoneista. Uja. Wow. Tää on auringon huone. Miksi täällä on näin sekaisista? Okei, sinä olet rikki. Sinä olet rikki. Sinä olet rikki. Sinäkin olet rikki. Hirveesti rikkonaisia robotteja. My fun day, me. Okei, mä en pääse tänne jostain syystä. Mä näen täältä kuitenkin tän. Okei, mutta onks täällä mitään? Tässä huoneessa mä en ainakaan näe mitään. Näytä mulle, missä oli lahjapaketti. Oliko se siinä putken takana? Joo. Tässä huoneessa ei oo mitään. Täällä huoneessa on. Rikkinäinen endo, taas rikkinäinen staffpotti. Joku tykkää rikkoa paljon staffpotteja täällä. Lappu. Arcade Conspiracy. Mä löysin kaikki viestit just. Mä olen löytänyt kaikki viestit. Ne toimivat yhdessä. Arkadet. Ne piilottelevat jotain. Glitchit. Glitchaa kaikki masinat samaan aikaan, niin jolloin prinsessa tulee tunnistamaan minut. Hän testaa minua. En ole vielä worthy. Muut puolustavat sitä. Anna minun pysyä. Olen niin lähellä. Vielä yksi yö, please. Minä aion se pelastaa prinsessan. Me tehtiin se jo. Me tehtiin se jo ennen kuin me päästiin edes tänne. Ensinnäkin, hienoja paitoja. Mä haluun tommosen. Ja toiseksi, paketti. Kultainen kuu. Golden Sun. Me ei löydetty näköjään vielä kaikkia paketteja. Eli jotain pitää vielä tehdä. Oi, me päästään pelaamaan. Ilmapallomaailma. Ja toi kuu ei näytä hirveän ystävälliseltä. Millä mä pelaan? Millä napeilla mä pelaan? Quit Arcade ja nyt koko peli jääty. Oh no. Oh! I get it, I get it, I get it, oh my god. Oh my god. Oh my god. Ow. Okei. Okay. I suck at this game. Okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Mitä mulla on? 3 osumaa niinkö? Eiku 1 up. Eli mulla on nyt 1 HP. Mä en voi hakea tota palloa tuolta. Jestas. Jee, 1 pallo. Eiku aa, mun ilmapallojen määrä on niinku mun HP:t, joten mä kuolen nyt. Oh my god, man. Ai mä voin mennä maahan. Tai sitten en voi. Oh my god, tää on hankalaa yrittää olla menemättä liian ylös. Okei, hei, hei, hei. 2/3 pallo. Hyvä. Oh, wow, hyi, toi näyttää pahalta. Kolme palloa antaa open. Miten mun pitäisi väistellä nää kaikki? Okei, ne saa osua mun ilmapallon. Sitten se ei ole niin hankalaa kuin mä luulin, mutta kun mä menen liian ylös. God! Okei, täällä ei enää tapahdu mitään. What? Okei, puu. Ei Flappy Bird, no. Saa se. Ja menee tässä, no niin. Okei, okay, mutta mä rupean olemaan pikkuhiljaa parempi tässä pelissä kuin aiemmin. Mä hallitsen vähän näitä kontrolleja jo. Pro gamer. Wow. Noniin, mulla on 4 palloa jo. En oo menettänyt yhtäkään. Okei, okay, so far, so good. Oh oh. Oh oh oh. Hohoho. Ja vielä en osunut edes maahan. Oh my god. Okei, okay, ollaan taas päivässä. Reilusti yli puoliväli viime enkasta ja mulla on 4 elämää jäljellä. Plus 1/3 ilmapallo yhteen uppiin. Joo, en lähde ottamaan. Kaikki ilmapallot vaan ei oo vörttejä.
Niinku tuo, jo, miksi mä en vaan rämpänny? Mä olisin selvinnyt tuosta. I don't know. I'm dumb. Yeah, oi! No mä saatin sen ilmapallo takas, joten... Not good, not good. Kaksi palloa enää, mä menetin kaksi näin nopeasti. Näin pienellä aikavälillä. Vitsi! Aa, nyt ärsyttää, jos mä en pääse tätä loppuun. Mä en tiedä, miten pitkä tää on. Miksi se meni noin... Miksi se meni taaksepäin? Okei, hyvä. Hyvä. Oh no, älä sano vielä liian aikasi. Okei, uusi enkka. Jos jotain. Päästään lähemmäs. Oh, what? What? Olisiko mun pitänyt mennä tuolta alta? Olisiko mä saanut jonkun jutun? Toi glitchas tolleen oudosti. Ei paska, mä menin liian ylös. Mä en halu... No. Okei, 20 tonnia jo. Voisiko tää peli loppua kohta? Mä en oo monta kertaa päässyt jos 10 tonnia. Okei, kivikko alkaa. Ei perse. Tää on vaan uusi leveli. Okei. Mä luulin, että me mennään johonkin luolaan, mikä tulee olemaan ihan sairaan hankala. Lisää glitchiä. Mä en tiedä, onko se hyvä vai huono. Mä en tiedä, miten tää päättyy. Onko tälle mitään merkitystä tässä lorea? Vähän niinku se joku Monty Gator Golfi. Eihän se tehnyt yhtään mitään. Ei helvetti. Ei saa mennä korkealle. Mieluummin mennä matalalle. Elää mennä matalallekka. Paljonko näitä on? En mä voi väistellä näitä enää. Näitä tulee ihan liikaa. Jee, päivää. Ihan niinku se auttaa meille yksi pallo. Yksi kosketus johonkin. Se on game over. Nyt please. Pääsees 30 tonniin. Okei, toinen pallo. Hyvä. Nää on ihania oikeastaan nää kivikkokohat. Mä pääsen näistä läpi. Mä osaan pitää tää hahmon paikoillaan suurin piirtein. Enää antaa mulle ilmapalloja lisää. Nää on mukavia. Nää yöt ei oo mukavia. Okei, me ollaan 31 tonnia nyt. Mahtavaa. Oh god. Oh god. Oh my god. Oh my god. Miten mä olen elossa? Shit. Oh ho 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 ho. Please. I want to live. Päivä. Yes. 35k. Juman kautta. Okei, mitä ne tapaa? Pilvet. Uusi kenttä. Eteenpäin. Mahtavaa. Kolmas pallo. Please, mene läpi tällä kertaa. Mä en halua mennä uudelleen enää näin pitkälle. Mä en aio mennä. Oisit antanut yhden ilmapallon. Oi, siinä. Siinä. 4 palloa. Oh my god. 40 tonnia ihan just pamahtaa tilille. Oh my... Oh god. Okei, hyvä, että meillä on nyt näitä ekstra palloja. Tää on ihan hirveen hankalaa nyt. 40 tonnia. Aiempi enkka 13 tonnia ennen tätä kierrosta. Ii saakeli. Siinä menee... No niin, viimeinen pallo on. Oh my god. Voisin tehdä niin paljon enemmän järkevämpiä asioita mun elämällä, kun pelata tätä ilmapallopeliä just nyt. Okei, 3 palloa. Lisää glitchiä. Hyvällä tai huonolla. Mut se glitchien määrä ei kasva, ne on vaan noin pienet kohdat koko ajan. Uusi enkka, 42 tonnia. Kyllä, nyt anna vielä yksi tämän lisäksi näitä ilmapalloja, please. Yksi. Yksi ilmapallo. Ei, mut saanko mä? Mene! Yes! Okei, mulla on 4. 0 varastossa. Mut 4. Oh my god! Toi meni ihan millipikseleistä, mitä 4 onkaan. Joo, tossa pakko ottaa hittiä. Ei. Liian paljon lepakoita. Siitä väliköstä, kyllä.
Väistän kuolemaa. Väistän kuolemaa. Kuolema ei pääse koskemaan minua. Never mind. Please, lopu yö. Vaihdu, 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 vaihdu. Kuin pitkä tää yö on? Ei, ei, ei! Mä en tiedä, mä haluan päästä tän läpi. Mulla tulee semmonen, että niinku jos mä yritän tehdä jotain, niin mun on pakko läpäästä se. Eiks ne suunnilleen nyt? No niin, tuolla on yksi glitchi. What? Mitä just kävi? Mitä just tapahtui? Mä sain jonkun achievementinkin. Okei, mä kävin jossain. Mä en tiedä mitä tossa kävi. Jokin glitchas homma. Ja mä en tiedä, mä en kuollut, mut se myöskin loppu. Et oliks toi niinku se koko juttu tässä? Oliks täällä enää glitchejä edes? Liz sanoi, että oli. On. Okei, joo. Wow. Okei, mä en tiedä mitä tapahtuu, tää on creepy. This is very creepy. Hyi. Okei, aurinko ja kuu on yhdistynyt. Mikä se on enkuks? Eclipse. Ei, miksi se loppu se? Se glitsi loppu. Why? Me varmaan kuollaan nytte. Mä en usko, että siinä on hirveemmin mitään enempää. Oikeesti. Mä en halua pelata tätä enää. Tonne. Okei, mä en jaksa enää mennä tonne. Mä oon pelannut paljonkohan mä olisin tätä äsken pelannut? Joku 40 minsaa varmaan. Anyway, mä en jaksa pelata tuota Arcade Machinea enää. Joten katsotaan henkilön Rapid Retrospect Games -kanavalta se, miten toi loppus toi masina. Okei. Tää on ihan sairaan pitkä tää glitchikohta. Okei, tässä glitchaa tosi paljon ja loppuu. Okei. Mikä tässä on? Good night. Joo. Okei. Ja siis tossa kaikki. Siinä kaikki. Se tulee siihen, siinä lukee good night. Mä oon sinänsä ihan tyytyväinen, mä en jatkanut pelaamista enää, koska toi ei ole hirveän palkitsevaa. Eli me käytiin nyt viimein tuolla, ja me pelattiin ihan saatanan ärsyttävää Balloon Boy-peliä, mihin mä en halua enää ikinä koskea. Fun. Eteenpäin. Ready, katsotaanpa vielä, että täällä ei varmasti ollut lahjapaketteja tuolla niinku. Okei, tuolla on diski. Fantastic. Tuolla ei oo mitään. Hirvien suussa. Alright. Montakohan meiltä näitä puuttuu vielä? Voin niitä aikoja, kun mun isoin huolenaihe oli, että mahtuiko Freddy tosta. Tähän mennessä on tuottanut tulosta testit, että karju Freddillä. Ammu ja ota kameralla kuva. Mä kokeilen taas samaa, vaikka se ei kyllä luultavasti tee yhtään mitään tähän. Alright. Tässä olet. Ei. Legit. Toimivin taktiikka. Huuda, ammu. Ja käytä kameraa, vaikka oikeastaan mitä muuta ei tarvinnut kuin käyttää kameraa, mutta missä me ollaan? Okei, se on vaan se musiikki ja toi on loopilla ja Tää on se huone, oliko se Sister Locationista, aina kun sä läpäsit yön, sä menet kahtoo sitä Dracula-showta tästä TV:stä. Ja me pelattiin Michaelin, onko se niinku Michaelin huone, miksi on täällä? Ex Benedict, ei mikä se oli? Exotic Butters, se oli. Okei. Reddit varmaan pääset tänne. Hello Vanessa, how are you feeling today? What?
Oh. A little tired. Well, it's been a while since we last spoke. How's your anxiety been? Vanessa. You did so well with your calming protocols when we first worked together. Are you still using those? Yes? Okay, good. Well, now I understand there's a new issue. Just recently? Rather suddenly? Can you tell me about it? What issue? I've been doing my job. I come in and sit at my desk and do my work. Yes, yeah. Toi on hyvin häiritsevää. Sorry, mä en pystynyt keskittyä siihen, mihin tänne puhuu. Toisimmisiko tää paremmin? Yes, of course you do. Ei. Your performance reviews are good. But a routine check of your online history has revealed that you've spent quite a bit of time with someone in an encrypted conversation. We have transcripts, and I've read them. But it's not clear what you're talking about in these conversations. I can't make sense of it. You must be getting something from these that I'm not getting, right? Who are you talking to in these? No one. Glitch trap. Sometimes I talk with Lewis. He's in the marketing department. He's nice, I guess. Yes, I see Lewis here. But there's someone else. Eikö se ole glitch trap vai mitä? Niinku encrypted messages ja muuta. So, näitähän me kuunnellaan noissa. Onks mulla kaikkia? Mä en tiedä montako niitä on. Toinen. Good morning. Isn't it a pretty day? No? What's the matter? Oh, right. Too bright. I'll pull the shades. Ihan kirkasta. Better? When the shade's pulled, it feels like we're in a cubbyhole or a cave. Yeah? So you're not talking to me again today. This isn't all that productive, you know. Don't you think the sessions are more successful when you talk to me? You know, everyone associated with this company gets performance reviews, right? When my sessions don't get results, my reviews aren't very good. If you don't want to talk for your own sake, how about for mine? You don't want me to get in trouble, do you? I could be put in the corner for a timeout. Yeah, you think that's funny, huh? Tää puhui jollekin lapselle vai mitä? Eli tossa oli ensin terapia juttu Vanessan ja terapistin kanssa. Nyt oli jonkun lapsen. Ehkä. Hi, go ahead. Sit down. I don't know you. What happened to... Oh, we'll get to know each other in no time. I've read through all your files, so I feel like we've been talking for weeks. I feel like I know your dad, too. Bill. Bill. Right? Your dad's name was Bill? Who is Bill? Huh? I'm sorry. What did you say? I try to do what I'm supposed to do. I know you do. Your supervisor notes that you follow instructions perfectly. Your dad made you follow instructions, didn't he? I'm talking about the custody battle between your mum and your dad. Huh. Your dad didn't play fair, did he? He used to make your mum look bad in court. I'm so sorry that happened to you. Do you want to talk about how that felt? I suppose I don't need you to tell me it felt bad to have a parent scare you into saying things that weren't true. He manipulated you. It wasn't your fault. It's really sad. But it's common for one parent to use their child to hurt the other parent. I know your mom... after she lost the custody case. I was supposed to be a good girl. What happened to her had nothing to do with you. Even though it was your testimony that did it. Was that testimony true? No, I didn't think so. But your dad is to blame, not you. Okei, eli Vanessan äiti vissiin Big Snacks. Kai. Ehkä. Ja isä manipuloi sitä ja laittoi sen äidin vaikuttamaan huononta ja sai niinku sen lapsen itelleen. Mikä on siis Vanessa nytte? Kai. Okei, monesta on tää neljäs. No? What's the problem? Oh,
The flowers? Yes, these are particularly fragrant today, aren't they? I'll move them. Okei, okay, tää on taas joku, joka ei puhu ollenkaan, niinkö? There. Ehkä. Now, let's see. What are you looking at? You're amazingly alert, aren't you? All right. Well, I'd like to have you tell me about yourself. But I can see that you're not going to do that. Or are you? All right then. If you aren't going to talk to me, I'll just go by these notes. You just sit there and be comfy. Or not. That chair doesn't really fit you, does it? Well, this won't take long. Let's see. Your previous counselor is no longer available. Does that bother you? No? You don't look surprised to see me sitting here instead of your last therapist. Well, then, let's get to it. I'll admit that some of what's in your file is a little surprising. Overall, you don't come across as a troublemaker. But if you read between the lines, it's clear that you have a little rebellious side, right? And I'm surprised by your knowledge of computers. You're something of a phenom. Do you know what that word means? It means you have unusual skill. Like a hacker. I assume you know what a hacker is. Yes? Do you think of yourself as a hacker? Okei, eli ykkösessä ja kakkosessa oli joku terapisti. Mikä vissiin niinku se sama terapisti taisi olla tuolla Vanessalla ja tällä oletettavasti lapsella. Nyt kolmannessa Vanessa oli sille, että sä et oo joku. Nyt neljännessä ne sanoi suoraan, että oot sä et vaikuta yllättyneeltä, että täällä on toinen terapisti. Mutta oli se sama terapisti, joka puhuu nyt molemmille taas Vanessalle ja lapselle. Mutta se on se eri vissiin kuin siinä ensimmäisessä. Eli jotain kävi sille aiemmalle terapistille. Mä en tiedä kuka tää lapsi on, mutta se on vissi hyvä tietokoneiden kanssa. Äkkeriä, vihaa, kasveja ja ei suostu koskeen ruohoa ja silleen. Good morning, Vanessa. Kiitos. Let's jump Vanessa right in, shall we? I got a message last night about you, and I have to be honest, it was upsetting. Apparently, the IT department has put together a pretty lengthy report chronicling non-job-related communications that have been coming to your computer. The fact that you're still doing something obviously not work-related on the job is disturbing enough, but what bothers me about what I read is that the messages you're getting seem very manipulative in nature. Do you know who I'm talking about? I get a lot of messages from friends. I like when Lewis writes to me, he's funny. I'm not talking about Lewis. Okay, taas Lewis. Ja se ei suostu puhumasta toisesta. Open up about it. What you might not know is that this person who's been sending you messages has been hacking into your personal files too. These are the same files I have here. These files are full of details about your life. Do you know what that means? I'm not in the tech department. I just type on the computers. I know that. But what matters here is that this person who is contacting you knows a lot about you. Lots of people know more than I do. Sometimes I need to listen. Taas, että mun pitäisi kuunnella, ja nyt joku on laittanut tälle manipuloivia viestejä, silloin alussa mä olin ihan varma, että se, jonka kanssa se puhuu. Sinun se oli niinku encrypted. Viestejä. Se oli glitchtrap, se on selvää. Nyt näistä viesteistä sai selvää. Eli mä en tiedä, onko se glitchtrap enää. Mut sit sen isästä puhuttu, että se on manipuloiva, niin ehkä se sanoi sen isälle jotain. Mut sit taas siinä sanoit, että se on joku häkkeri. Ja tässä se toinen henkilö, jolle nää terapistit puhuu, niin siitä just sanoit, että se osaa tietokoneita ja se pystyy häkkeröimään. Eli se on nyt niinku glitchtrap sen isä. Se joku häkkerityyppi. Ehkä. En tiedä, mulla on vielä näitä kunnella lisää. Noin. Good morning. It's good to meet you. I've read your file, so I'm up to speed on what you and your previous therapist have worked on. Okei, tää on taas uusi terapisti. Jotain kävi taas aiemmalla. You can have a candy. I'll have one too. Karkkia.
Luultavasti lapsi taas. You look chill sitting there like that. Not a care in the world, huh? All right. Well, I'd like to start by talking about your parents. Leon opetti eksityksen. What happened to them? And you? It was tragic. But when I looked through the notes, I didn't get a sense that you've processed that emotionally. When I read your account of what happened, it came across as, well, more of an objective rather than a subjective narrative. Oh, sorry. You don't know what that means, do you? Lapsi. What I mean is that the way you told the story is more like you were reading something from a book than you were talking about your own past. That makes me think you've cut yourself off from it. Is that right? Not sure? Well, I see in your file that you spend a lot of time by yourself and are good at self-dialogue. You know what I mean? Asking yourself questions and getting answers. So maybe you should ask yourself how you really feel about your past. Maybe you should give yourself a chance to really look at what happened and let yourself be upset about it. So you can let it go. Okei, eli tällä lapsella on jotain ongelmia sen menneisyydestä kahtoen. Permanent, mä en edes tajunnut kahto tätä. Mikä on tämä? Okei, eiks mulla vielä yksi? Mulla taitaa olla vielä yksi. Joo, kyllä. Onessa. Would you like a candy? Butterscotch today. No, thank you. Those have 35 calories apiece. Well, they taste good to me. Okay, I thought we could do something today that will help us get to know one another better. It looks like you've never taken an ink blot test, right? No? Okay. Then I'm going to show you some ink blots, like this one. And I want you to tell me the first thing it makes you think of. Here we go. What do you see here? A treehouse. It does look sort of like a treehouse, doesn't it? Do you like treehouses? I like to sit outside and read. That's good. Now, what about this one? A beetle. Really? Looks like a face to me. That's very interesting. Se oli lyhyt. Okei, okay, a beetle. Requires item, eli niitä on lisää. Mä katon netistä montako niitä on. 16! Mä yleensä tykkään tehdä kaiken itse. 16. Mulla on 7, joten no. Ensimmäinen oli vissiin täällä. Jossakin. Tuolla. Joo. Arkussa. Okei, okay, mä en tiedä onko Monty enää täällä vai ei. Joten ready. Okei, okay, Monty on täällä. Jossakin. En tiedä, en näe häntä. Tuossahan tuo oli tämä diski. Meinasin jo missata, vaikka tiesi missä se on. Enkö? God damn. Käy pelaamassa golfia. Mä näin jonkun achievementin tässä, että jos sä saat tosi huono score, niin sä saat jotain. Sainko mä sitä achievementtia? Nope. No niin, en tiedä. Under par. Saa huono score. Eiku. Under par. Niin. Mä luin sen väärin. Ei pidä saada huono score, vaan hyvä score, eli mahdollisimman matala score. Mä en tiedä miten mä tuun saamaan sitä, mä oon ihan paska tässä. Okei, tässä on par 2, mä saan sen 2:lla. Ehkä. Joo. Puujaa! Okei, okay, okei, okay, vielä menee hyvin. Mene suoraan, mene suoraan. Boom! Suoraan tänne. Ja nyt birdie tästä nopea. Yeah! Okei, mä voin ehkä saada sittenkin hyvällä tuurilla. Joo. Toi olisi ollut niin nätti. Wow. Okei, silti par.
Oi että, kyllä. Ja sinne vielä alas. Ei, nonni. Eiku joo, kyllä. Let's go, tästäkin birdie. Boom. Eagle, 2 vähemmän kuin mitä piti. 27 oli se par, mä saan 22. Why? Freddy tulee äkkiä tänne, Freddy tänne! Freddy perkele! Oh my god, sä olet lähellä. Miksi? Tää on jo toinen kerta, mä ammun tämmöstä wet floor sign bottia, niin Roxy ilmaantuu paikalle. Why? Kiltävä, pohtava, okei, siinä. Noni, no siinähän tuo on. Mä ei ollut hankala löytää onneksi. Don't question it, bear. Ja siinä lepää. Wow, tää on hieno. Oi, me päästään tästä nyt nopeasti läpi. Mahtavaa. Tuollako se on? Tossa. Joo. Siellä Roxy Raceway'ssa vissiin vielä yksi. Täällä. Joku näistä. Näistä, niinkö? No niin, siinä. En mä ollut edes nähnyt, täällä on tämmönen bumper car kohta. Okei. Okay. Nyt tiedämme. Okei, okay, pieni probleema. OBS kaatui. Tuossa. Okei, olen missannut tämän. Mä luulin, että mä olisin ottanut tän. Kokeillaanpa nyt. Roxy on täällä. En ymmärrä. Menenpä pois. Eikö se ollut tässä Soda Fountainilla tämä levy? Kyllä. Damn, täälläkin mä kävin jo sen Freddy Piraattihommelin perässä. Mutta nyt viimein pitäisi olla kaikki CD:t. Eli pääsemme viimein kuuntelemaan. Okei, okay, finally. Oh. Let's listen. Have you thought more about what we talked about? In our last session, you told me you were sad and scared about what happened to you. I suggested you write down exactly what made you so sad and scared. Did you do that? You know, I work with people of all ages, from little kids to the very elderly, and everyone reacts to tragedy differently. Tragedy always leads to a feeling of loss. It's a hole that feels funny, right? Yeah. So, if you could process those feelings, how do you think it would affect your fantasies? Would you keep them in the way they are? Okay. What are you doing? Oh, you like those? I do too. Taas lapselle kai. So sweet. Ehkä. Apparently, the janitor on this floor has a garden and has been putting bouquets in the office. Lapsi ei tykännyt kukista. Do you ever grow things? No? I work a lot. Okay. I know Bones. You do. Maybe more than you should. More free time would do you good. Do you have a hobby? No? Perhaps we could find one for you. Like a sport. No? I have a craft space in my basement. Maybe I could come up with something you could learn to do. I don't like dark basements. Vanessa ei tykkää pimeistä paikoista juurikaan. Se lapsi tykkäs. I'd say make yourself comfortable, but I think you already are. It looks like you could take a nap. That's a nice chair, isn't it? Okay, varmaan lapsi taas. According to these Ehkä. Message logs, you've been working pretty late over the last couple of weeks. Ei, working late. Ei voi olla lapsi. Working. Are you ready to talk about who you're interacting with? From what okay, I can Vanessa. See here, the interaction is getting more serious. Is it distracting you from your work? My work is important. There's a non-disclosure agreement. Okay. Good morning, Vanessa.
Well, I can't blame you for looking out the window instead of listening to me. It's a gorgeous day, isn't it? I like the blue sky. So do I. Now, let's see what we can get done on this nice sunny day. Okay, here we go. I know part of your job requires you to do online searches, but a routine audit of your search history has revealed that you're doing a little private searching on company time. Is that right? I get breaks. That's true. So, on your breaks, it looks like you were shopping for a costume. You purchased some fake fur material. What are you gonna make? Bannin puku maski. Se puku. What was that? Did you say the costume is a secret? Why is that? I can't talk about this. He said he would always be watching. He could be here, or there, or anywhere in between. Are you talking about your dad? Have those feelings come up again? I hate glitch sounding trap. Like a broken record, but this is something you really need to resolve if you're ever going to be happy. I have! I compartmentalized him. He's locked away. No, that's not what I mean. You can't just ignore an issue. You have to face your memory of the experiences and process them so you can let it go. So you don't get triggered anymore. You can use a sort of self-dialogue to release these things. I don't like doing that. Well, okay. We'll get back to that. I'd really like to know something about this costume. What's it for? Killing Kitsch. I understand you'll be transferring to a different location soon. I'll be sorry to see you go. I think we've been making progress, don't you? You can request to come back and speak with me more on your own time, though. Did you know that? Our sessions don't have to be company mandated. I have all sorts of clients, Vanessa. I don't just work with corporations. I work with individuals and small groups. I even work in schools. I'm wherever I'm needed. I'm needed somewhere else now. Thank you. Thank you! Vielä löytyy. When I'm getting to know a new client, I like to start by finding out directly from them what they like to do. How do you spend all the time you have? Onko tämä nyt se uuden alueen takia vai? Well, how do you feel about sports? You like sports? Yeah? No? Oh, I get it. You like to watch them, but not play them. You like being inside, don't you? I get that. Lots of weird stuff outdoors, isn't there? Yeah, I understand. Okay, tää on varmaan lapsi tos. I hate to do this right off the bat, but I've been directed to ask you about this. Neljäs. Apparently, I'm the fourth therapist you've had. Oh. And apparently, all three of your former therapists have gone missing. Two of them are missing. Kaks. I don't want to scare you, but I have to tell you that one of them was found dead. Okay, yksi terapisti on kuollut ja kaksi on kadonnut, luultavasti kuollut silti. Well, then I guess I'll go ahead and tell you that the woman's body was pretty messed up. It looked like it was mangled by machinery. That doesn't bother you either? It's all pretty strange, I think. I'm not clear on the circumstances. Apparently the police don't have any evidence. How does all of this make you feel? Maybe I should be watching my back. Yeah, that's funny, isn't it? Okay, shall we move on to something lighter? Okay. Joku robotti on hakannut yhden kuolijaksi ja kaksi on edelleen kateissa. Outoa. Do you know a place called Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex? Oi. I'll take your silence as a yes. Okay. And besides, I know you know it. Because the technicians who work for Pizzaplex know you. Or rather, I guess it would be better to say that they think they do. They report that they've caught you on camera, or at least it appears to be you. Nothing to say about that? Well, the techs are convinced that you've hacked into the system many times. Okay, tää on se lapsi. Although, I'll admit I don't see any proof here.
Seems like they have more of a gut feeling than fact. But apparently, the hacks are causing all kinds of problems. You get a kick out of that? The idea of techs running around like chickens with their heads cut off? Yeah, that's a funny image, isn't it? But seriously, I have to say that I think it's weird that you'd spend so much time in such a busy, social place. You seem like more of a loner to me. Lots of time by yourself instead of with friends. Lots of time talking to yourself. Right? Is it the electronics you like? I saw in your file that you have developed software programs that talk to you and repeat phrases, right? The program asks you questions and prompts you for responses. It's kind of like your own self-therapy, isn't it? Another way of talking to yourself to work things out, right? When I saw some of your recent encrypted conversation logs, that's what I thought I was looking at. It felt like I was watching someone go back and forth in their own head. But the techs found something that's different than that. When I read what they found, at first, I thought I was looking at more examples of you just talking with yourself. Then I realized it was different. When I study this, it sounds like there is someone else responding to you. Who is it? Ja se loppuu siihen. Outoa, mä en pysy tän Loren perästä, on tosi kummallista. I saw some inkblot test results in your file. Onks tää taas uusi? Tää kuulostaa erilaiselta tää terapista. Yes? Okay. Joo, tää on eri terapista. About this one? What do you see? What? You wanna hold it? Okay. You think it's a mask? It reminds you of a mask? Onks tää taas? Joku lapsi. Yeah, I can see that. Se lapsi. You like the idea of being disguised? Disguises let you be sort of invisible, don't they? You can get away with almost anything when you're invisible, can't you? Yeah, you like that idea, huh? Well, okay, moving on. I have another report we need to talk about. Apparently, the techs were reviewing communications going in and out of this building, and they came across some interesting things. They say you were in communication with someone. Or maybe something. Pretty strange. What do you think about that? Nothing? Well, the texts say it looked to them like it was an attempt to manipulate you. Or maybe to lure you somewhere. There. That's better. On this side of the desk, I can see your eyes. Thing is, when I read the communications, I get something different out of them. I don't think you're being manipulated here. I think you're the one doing the manipulating. No comment? Huh? Okay. Then how about this? I have this still shot the techs pulled from the security footage that recorded you in the pizzaplex. Taas samaa juttua. I know this image is lapsi on taas pizzaplexissa. Looks like you. And you're not alone here. You're talking to someone. Or something. It's hard to tell. What are those things? They almost look like rabbit ears. What? You find that amusing? Well, I guess it is. Oh my god. Okei, eli joku kidi, häkkerimestari, bla bla bla, tekee oman AI:n, puhuu sille, bla bla bla. Pizzaplexissa jäänyt kiinni kameralle, lähettelee viestejä, manipuloi jotakin. Ja juttelee jollekin, jolla on jäniksen korvat. Kenellä on jäniksen korvat? Vänillä. Ja väni manipuloidaan viesteissä. Ei tää käy järkeä, ei se voi olla kidi, mutta kun ne puhuu sille ihan kuin jollekin lapselle. Tää on todella confusing. I got another message from the text at the pizzaplex.
I'm afraid it's about you again. The techs have been struggling to fix some serious glitches. Okei, mutta sama terapeutti sentään vielä. I'm not sure what exactly is wrong, except that it's making the robots more eerie than entertaining. You like that? Eerie instead of entertaining? Thanks, but it's really not that funny. Apparently, the glitch extended beyond the robots. It went system-wide. It began infecting all the machines, and when the techs traced the glitch back to its origin, it led them to you. Oh. I'm not going to pretend to understand everything I'm reading here, but what I get is that the system-wide glitch was like a cascade that was broadcasting a very dangerous message. While the techs were trying to reprogram the system to remove the glitch, the source of the glitch shifted. You'll have to excuse me, I'm not all that familiar with computer programming, so I might get this wrong, but what I understand is that the glitch stopped being a glitch and turned into an intentional set of subroutines that were aimed at creating the same thing the glitch created. Those subroutines seem to have come from you. Can you explain that? Listen, I'm on your side here. Our sessions are just between you and me. The techs can't prove what they think, so you're not in trouble. I just thought you could tell me what you're trying to do. Maybe if we could get to the bottom of that, it could help you. What do you think? Still not talking? All right. Well, then let's do this. Why don't we talk about the research I did in your past, shall we? Some therapists think they should only focus on information they get from their clients, but some therapists, like me, think it's helpful to find out about clients from other sources. Wanna guess what I found out when I looked into the tragedy of your past? All that stuff about your parents? You aren't even gonna look at me? Fine. You can look at the floor all you want. But it won't change the fact that none of what you said in your file about your parents was true. The truth is, you had great parents, a great childhood. Why did you lie? Look at me. Tell me why you lied. You... Well, I can understand why you might feel angry about the way I just confronted you. Why don't we come back to this another day? You're shaking your head as though that's not going to happen. Jokainen terapisti on hävinnyt sen jälkeen, kun on päässyt liian lähelle jotain, että ne niinku pääsis paljastamaan liikaa tietoa näistä. Mä ymmärrän Vanessaa. Se on aika lailla selvää, mitä siitä puhuttiin tossa. Mä en ymmärrä tätä toista hahmoa, oli nyt lapsi tai ei. Todella outoa. En... Mulla ei mitään hajua, kuka se on. Ollaanko myös nähty sitä? Tiedetäänkö me sitä? Onko se lapsi? Eikö se ole lapsi? Häkkeri? Manipuloi? Vaikuttaa lapselta? Pistää virusta ympäriinsä? Valehtelee siitä, että sillä olisi joku huono menneisyys, vaikka sillä on oikeasti hyvät vanhemmat ollut sun muuta? Erittäin kummallista. Mä en ymmärrä. Mä en usko, että siitä, että kun keräilee kaikki ne paketit, niin saa juuri mitään muuta kuin achievementin, että vau, sä sait kaikki paketit. Niin mä en nyt sitä aio tähän videolle tehdä, kun tää on niin pitkä jo muutenkin. Vaan nyt me lähdetään hankkimaan viimeinen lopetus, mitä meiltä puuttuu. Mä tiedän osan siitä. Siinä tulee olemaan jänis. Eikö niin, että tämä on se oikea? Ehkä. Mä en oo varma, et viekö tää sinne sinkholeille. On täällä ainakin tämmönen montigeitti, että... Let's see, minne me päästään tästä. Avaatko sen gatein? Ei, kiitos. Okei. Joo, tässä näkyy sitä... Air Saloonia. Air. Tossa on joku hissi. Ja tästä ei pääse. Mä kulutan virtaa turhaan. Mä en usko, että täällä voi ladata Freddyä.
Aha. Tai ei voi painaa. Gregory, be careful. This elevator does not appear to follow any safety protocols. Okay. I do not think it can survive more than one trip. Yks. Toisin sanoen, kerran kyytiin ja takaisin ei tulla. Tuppa sisälle. Freddy. Ei sit. Oletko varma? En. Mm-mm. Yes. Freddy, älä jätä mua. Freddy jätti mut. Oh no, nyt pitää tarkastaa kyllä. Oi, Freddy tuli tänne kyytiin nyt. Okei. Okay. Äänet ei kuulosta hyvältä. Eli täältä ei tulla takas ylös. Oh shit. What? Freddy, tule tähän. Wow, okei. Okay. Generaattori. Toinen. What? Mikä Freddy? Wow. Missä hitossa me ollaan? Freddy, minne me ollaan jouduttu? Tuppa tänne. Juokse, juokse. Ala tulla. Kolmas generaattori. Mä en tiennyt, että mä joudun teidän kanssa taas leikkimään. Oh, täällä on staff-bottejakin. Not good. Oh my god, täällä on paljon näitä. Okei, toi on ihan hiton likainen staffbotti. Oh what the fuck? Mä oon kuollut. Mä en... Ready. Okei, mä en tiedä, että se endo tulee tänne asti. Joo, mä en pääse tosta ilman, että mä katot teen tän. Okei. Okay. Yks kerrallaan ja nyt otetaan taas, että tota kamera latautuu. Okei. Freddy seivaa meidät. Mä en kyllä halua kaikkea akkua kuluttaa Freddiltä. Joten nyt pitää olla säästäväinen. Wait, missä me ollaan? Tää on pizzeria. Okei, täällä voi ladata Freddyä. Awesome. Miksi me ladataan näin saakelin monta generaattoria? Joku pizzeria tää on. Okei. Onks tää pizzeria simulaattorin pizzeria? Niinku nää labat on samanlaiset kuin sen pelin maksimilabat. Nää ovet on aika lailla samanlaiset. Nää pöydät ja kaikki mukit sun muut näyttää samalta. Voin olla väärässä. Helposti. Tää on ehkä joku pizzeria, missä me ei ole ikinä käytykään tai mitä me ei ole nähtykään. Jos tää on joku, mikä me tunnetaan, niin se on se. Okay, what the fuck is this? Freddy! Kutsu sinua taas. Mennäänkö alas? Miten sä oot ollut täällä ennen? Hän toi minun. What? Chica? Panta, what the fuck is this? Oh, mä ollaan nyt... Okay, Freddy tippui just lattian läpi. Minä en ole minä. What is happening? Noni, nyt se tulee. Tämän mä olen nähnyt. Oh no. Miksi sinä olet elossa edelleen? Fucking William Afton. Eikö tän nimi ollut joku Burn Trap vai mikä tää olikaan? Okei, se näkee meidät.
Ja se yrittää häkätä Fredin, niinkö? Siltä tää näyttäis. Oh shit. Onks tää boss fight? Oh god. No. Stop him. Are you okay? What is that thing? William Afton. Kyllä sä tiedät. Polta se. Look out. It's Chica. Shut the doors. Jesus Christ. Oh god. Kaksi ovea. Kamerat varmaan toimii. Joo. Huijaa. Hide. Where? Sinun sisään. Ovet eivät pitele häntä. Mene piiloon. Mene takas. Hyvä. Oh no. Redistä loppu akku just. What? Balloon World? Okei, Freddy meni, joo, lataamaan. Okei, Roxy lähtee pois. Rauhassa vaan, hyvä tullo. Ventti! How, oh shit. Nähdään Se on tossa ihan ovella. Ja nyt me nähdään, kun se lähtee pois. Woude. Oh god. Tuolla on burn. Palo trappi. Burn trap. What did I see? Oh, what? Mikä toi on? Wow. Oh no. Oh. Lisää. Mitä mä teen tälle? Oh shit. Oh no. Mä en tiedä mitä tehdä tän kanssa. Mitä mun olisi pitänyt tehdä? What? Okei. Okay. Kokeillaan uusiksi. Kaikki muu oli helppoa tähän mennessä. No se Roxin väistäminen oli vähän... Ei tänne asti! Freddy, miksi sä olet siinä? Olet tänne. Ei paska. Ei hyvä. Eiks nää on nyt kaikki? Ei, tuolla on vielä yksi. Freddy, mennään sisälle nyt! Nyt! Goddammit, miksi sä olet tässä nyt? Eihän ne tänne tuu. Ei. Okei, hyvä. Miks sä heräät oikeesti? What do I do? Hide where? Mä en näe täällä muita piilopaikkoja kuin Fredin kyyti. Ei, mä en pääse enää Fredin kyytiin. Entä jos mä oon vaan paikoilla? Hah? Jos sä sanot Roxy, niin... What's the wench? Oh, yeah. Montgomery Gator. Okei, eli heti kun Freddy rupee twitchaa, sit se on meno. Mihin mä menen piiloon? Noni. Missä? Täällä. Täällä varmaan paras piilopaikka jopa tässä takana. Tähän ei yllä, nimittäin.
Mä en tiedä, pitäisikö mun laittaa näin aikaisin, näistä kuluu nimittäin tosi tosi paljon virtaa näistä ovista. Okei, mä voin avata heti, kun ne lähtee taaksepäin. Ja mä voin hidastaa myös niitten kulkua vähän se, mut en paljon. It's Roxy. Yep. What do I do? Alright, kokeillaan tätä piilopaikkaa. Mä en tiedä yhtään, mihin mun pitäisi mennä piiloon. Kun Freddyin ei pääse piiloon. Se onnistui silloin ekalla kerralla mulla. Mut ei tokalla. Jos se lähtisi nopeasti pois, niin kaikki olisi hyvin. Sitten kun Freddy rupeaa glitchaa, se on huono homma. Mene pois jo. Please. Come on. Mun on pakko. Jos mä teen näin. I don't know, mitä mun pitäisi tehdä? Tää Roxy ei lähde pois, täällä ei oo aitoja piilopaikkoja missään. I need you to go away. Okei. Okay. Noniin. Mitä mun pitää tehdä Roxyn kanssa? Mä en ymmärrä. Entä jos mä blokkaan Roxyn kokonaan käytävällä? It's Roxy. What do I do? Entä jos en? Mä tuon sut tähän oviaukolle. Roxy ei pääse välttis läpi. Kokeillaan. Oh. Burn trap. Siellä. Okei, okay. Hei, Roxy ei tullut läpi. Kunhan se nyt ei mene toiselle ovelle. Ei se ole edelleen tossa käytävällä. Se ei tiedä mitä tekee. Oh-oh. Joo, se on tossa. Freddy pitelee sitä ainakin tällä hetkellä, mutta se työnti toisaalta Freddyäkin vähän sivuun. Ja kun Freddy kertoo mulle, että joo, Roxy tulee. Mee piiloon. Mä meen piiloon. Mitään hyvää ei tule. Pala. Ja boom. Jostain syystä mä en oo nähnyt Blobia nyt kertaakaan. Sen ensimmäisen kerran jälkeen. Mä en tiedä, onko se glitchi vai tarkoituksellista, mä oon silti kiitollinen. BBn Worldille ei voi tehdä onneksi mitään. Mä en haluais pelata tätä enää yhtään. Täällä on nukkunut joku. I don't know what's that about. Lähtiks Roxy nyt pois? Oh god. Onks tuo se? Ei. Ehkä. Oh fuck. Mitä mun tälle pitää tehdä? It's Roxy. What do I do? Okei, hyvä. Ovet eivät pidättele häntä. Piiloudu. En mä laitan sut siihen tielle. Ei tuu sinusta läpi, Roxy. Ei. Fuck. Täällä. Burn. Okei. Tossa on tommonen. Tuolla on tuommonen. Tuossa on tuommonen. Tossa on tommonen. Ja katto. Ja tuolla. Ja tuolla. Ja tuolla. Ja tuolla. Onks täällä mitään, mitä mä voin tehdä niille? Lonkeroille. Pitäis mun niinku osoittaa taskulampulla niitä vai? Mä veikkaisin, että se on vaan sitä, että mun pitää vältellä niitä. Mutta kun mä en tiedä. Mun mielestä sillä ekalla kerralla kokeilin väistellä, mutta ehkä mä vahingossa osuin semmosen. Sen takia mä saatoin kuolla silloin. Miksi tän yläkroppa näyttää niin lyhyeltä verrattuna sen jalkoihin? Näyttää vähän oudolta. Anyway, mennessä liikkua. Samaa voisin kysyä täältä. Mennäisikö se lähteä pois joskus? Ei sen tarvii lähteä pois. Koska jos kukaan muu ei tuu ja tää on vaan tässä jumis, kyllä se mulle käy. Oh-oh. Okei, Roxy lähti. Joo,
Montgomery Gator. Kuka seuraava? Please sano, että se on Roxia tosta oikeanpuolimmaista ovesta. Okei, nyt tulee nämä. Miten mä teen näille? Oh fuck. Oh fuck. Oh. Okei. Okay. Aha. Pitääks mun mennä Freddyin tai jotain kokeilla? Ei toimi. Okei, ne lähti tästä. Ne lähti tästä. No mut Freddy meni. I am sorry, Gregory. I cannot help you. No. Oi, oi, mä tein. I did it. Let's go. Okei. Okay. Okei. Okay. Burn. Wow. Okei. Okay. Viimein lopetus, mikä ei ole sarjakuva. Okei. Okay. Eli 2 tähteä. What? Mä en tiedä, mitä noilla tähdillä oli tekemistä tän kanssa. Oh, toi oli säätöä. Oh my god. Toi oli niin säätämistä toi koko homma. Oli toi silleen ihan hauskaa, mutta toi, varsinkin toi Roxy oli tosi confusing. Mä en vieläkään tiedä, mitä mun olisi pitänyt tehdä. Lonkerot, väistelet vaan chica blokkaa, monti blokkaa, burn trap, polta. Ei varmasti ole kuollut vieläkään, vaikka se joku Funtime Freddy johtokasa, en tiedä, vaikka se vei William Aftonin, niin mä en jotenkin en suostu uskomaan, että se on edelleenkään kuollut, vaikka sen olisi pitänyt kuolla jo aika päiviä sitten. Itse pelistä ihan saatanan hyvä. Helposti yksi mun lempi FNAF-peleistä ikinä. Okei, ja katsotaan tuleeko näitten loppuun mitä. No niin. Joo. Okei, Freddy pelastui kokonaan tällä kertaa. Nice. Se viime happy ending siinä oli vaan Freddyn pää. Alright, eli tää mikä tässä näkyy olikin toi maanalainen pizzeria paikka vissi. Okei. Nyt on peli läpäisty, salaisuudet löydetty. Mun on vähän hankala silleen ns arvioida tätä peliä, kun mä en tiedä minkälainen tää oli kun virallisesti silloin kun tää julkaistiin. Mut nyt 1,5 vuotta sen jälkeen, tosi hyvä. Oli vähän bugeja siellä täällä, vähän lagas, ärsyttäviä kohtia, mitkä ei oikein ole käynyt järkeä tälleen, mutta tosi hyvä peli. Sitten vaan innolla ottamaan ruinia ja koittamaan tehdä kaikki nämä hiton videot ennen kuin se julkaistaan. Toivon, että mun mielenterveys kestää ja ei tässä muuta. Kiitos, kun katsoit tämän videon. Muistakaa tykätä videosta ja tilata kanava. Se oli hyvä täällä, näin ensi videossa. Moro!